Hei, mitä se teidän aikan projekti? Valmistuu toivottavasti ajoissa. Entä sulla? En ole kuullut vielä mistään aikan projektista. Siis se kirjan lukeminen. Tämä on kurssin tehtävä. En mä ole vielä kuullut. Sä kutsuit mut. Mitä nää toivot? Mä haluun, että toi on mun kaveri. Hei! Moi! Miten sä oot koljalla? Ei mulla mitään. Lähetäänkö kaupungille? Joo. Haittaako, jos mä tuon mun tyttöstä mukana? Ei haittaa. Ihan että säkin pääsit tulemaan. Äläpä. Ei ole kyllä nähty pitkään aikaa. No onhan tässä mennyt pari päivää. Sun on kyllä kiva paita tänään. Älä. Ihana. Kiitos. Mä löysin tän kirpparilta. Oh. Onko teillä nälkä? No oikeastaan vähän on kyllä. Liisa. Joo. Joo. Mitä haluatko ruokaa? Joo, haluan. Leipää. Mitä? Leipää. Joo, siis tuolta kahvilasta. Leipää on hyvä. Mitä sitä päivä meni? No mitä sitä nyt koulussa yleensä? Nautin tos. No joo. Ihan peruspäivä. Kun mä näytän tältä, nää mun vaatteetkin, nääkin on ihan perseestä. Ihan kuin Peppi, se Elisan tyttöystävä, ikinä huomais mua tämmösissä. Ja mun naama, sekin on punainen kuin tomaatti. Aivan hyvä sä oot. Kyllä sä vielä oman tyttöystävän löydät. Semmosen, joka on just sulle sopiva. Mutta kun Peppi on mulle just sopiva, mut se ei edes pidä musta. Kyllä se susta pitää. Mut mä haluaisin se pitää musta tyttöystävänä. Mutta Peppi on Elisan tyttöystävä. No ei oo enää, jos se rakastuu muhun. Se varmasti tykkäis musta, jos mulla olisi samanlainen tyyli kuin Elisalla. Mä haluan samanlaisen tyylin kuin Elisalla. Ai niin. Mitä sä ottaa yksi puhelun nopeita, mä kun kohta takassa. Okei. Okay. Mä en ymmärrä, miten joku pystyy lähteä jonkun puhelun takia noin ihana ihmisen luolta. Maailmassa on paljon tyttöjä. Kyllä sä löydät vielä jonkun toisen. Mut mä en edes ymmärrä, mitä se näkee Elisassa. Elisa keikkuu vaan siellä sen niin ahni ihanan kaveriporukkansa huipulla, eikä välitä muista paskaakaan. Se on mä, joka rakastaan Peppiä. Sen pitää rakastaa mua. Mä haluan sen rakastavan mua. Oliko toi toive? Oli. Mä haluan, että Peppi rakastaa mua ja jättää Elisan. Tehty. Miten sä voit yhtäkkiä ajatella meistä näin? Ei mulla tunteita enää sua kohtaan. Miten niin sulla ei voi olla tunteita mua kohtaan? Sulla oli eilen vielä. Se oli eilen. Mitä helvettiä voi tapahtua yhden yön aikana? Et sä voi jättää mua näin.
Jos sä kuvittelet, että sä voit viedä Pepin multa, niin väärässä oot. Se rakastaa mua ja sä oot tehnyt jotain, mikä on sekoittanut sen pään. Ja muutenkin, tää koko homma on jotenkin todella outo ja mä ihan varmasti selvitän, että mikä tää on. Anna vaan olla. Sä et voi asialle yhtään mitään. Lähde vetämään toi mun soiton poliisit. Tää ei muuten varmana jää tähän. Mä haluan, että se kuolee. Ei, et sä oikeesti halua. Haluan, sä et ymmärrä. Elisa tulee aina olemaan mun ja Pepin välissä. Mä en saa Peppiä itselleni, jos Elisa elää. Sä oot ajattelenut selkeästi. Ajattelen. Mä toivon, että sä tapat Elisan. Mä toivon, että Elisa kuolee. Ootko sä aivan varma? On.